bonusjakso. Väikkyli 1-2 tässä taas ja Lumika just hajoitti maalauksensa. Niin, terveys vaan kaikessa, Väikkyli 1-2 tässä taas. Lumika seurannan ei opettamassa, miten tätä peliä pelataan samalla teidän haastetta, Legacy Challengea. Ja tällä kertaa me ollaan sellaisessa spesiaalijaksossa, että me vietämme juhlia. Vois kai sanoa heti kun vaan sankarimme palaavat töistä. Tapion että Lumikan synttärit ovat niinku tyyliin, samana päivänä, joten eiköhän tehdä niin, että molempien synttärit on samana päivänä. Eihän tässä oikein muutakaan voi, joten eipä siinä. Sitten kun Tapio palaa töistä, hän valmistautuu töihin ja voi ei, Lumika ei ole syönyt yhtään mitään. Voi raukka! No sinä saat luvan odottaa nyt hetken aikaa. Noin vähästä jäi kiinni, että mä saan ylennyksen. Noin vähästä. Oikeesti? Noin pienestä. No. Joten nytten pitäisikö ostaa se kakku nyt tuohon? Järjestääkö se ne bileet tänään? Joo. Onko sulla kumpikakku ton? Ei ole kumpikaan nyt kotona, mutta ne tulee olemaan. Sä voit ostaa sen kakkuun, mutta ota huomioon, että se sitten pilaantuu. Että... Eli kannattaisiko se ostaa vasta sitten, kun toinen on paikalla? Osta sitten, kun oot päättänyt soittaa se puhelu, että tänne on junut. Okidoki. Sinne, mutta mitään muuta tarvitse kuin kakuusta. Ajatellaan, että ne on... Paitsi, että sä taidat tarvita 2 kakkua. No joo. Maksaa 20. No niin, Tapio. Kiitos! Kaikki on suussa kiinni. Oh my god, oh my god. Sillä välin me teemme taikoja. Noin. Niin, Tapio, mielisit leppomaa! Nuole sitä! Tee se! Nuole sen varpaita. Minä tarkoitan tällä, että tee se, Tapio, tee se. Hyvä. Raataanko vaan nimet tänne vai? Ei, kun sä painat niitä, siinä on sun nuoli. Siinä sivussa. No voit 2 yslikatkin. Kaikkia ei tarvii kuttua, kutut näitä, kun haluat. Kutsun kaikki. Oota. Joo. Vittu on 4 tyyppiä on että meidän tässä kyllä jähtistä. Niin ja Tapio halutaan tutustua tosi hyvin nyt.
jostain kumman syystä. No. No niin, ja nytten pitää olla nopea. Minä olen tätä lääkärä. Mitenkö? Se oli taas tää piste. Noin. Muistin sen. Oh baby. Niin, ja jos et ole muuta kummonen vastilla, voi liikuttaa kameraa myös. Millä? Tälläkin voi liikuttaa kameraa näillä. Oho, kätevää. Näppäimillä. Niin, ja vastilla. Kumpaan suuntaan tää pelikonsoli on? Siinä on se paksumpi reuna, niin saa soittaa sinne suuntaan. Onks tää oikein, jos TV tulee tähän? Se pitää tulla TV eteen, eli se pitää soittaa suhun kohta. Näin. Ei, vielä. No. Näetkö siinä on tuo vihreä raja, niin tuo paksu reuna on se, että se soittaa sinne päin, ja koska TV tulee sen taakse, niin tuon pitää soittaa tonne. I don't get it. Sulla ei ole jälkeen varaa kakkua. Mutta kato, Lumika. Vittu. Joo. Ja mulla on... Te kuoleminen on kyllä hyvin kyseenalaista. Tippi vaan elää. 102 päivää vaan. Sille ihan casuaalisti. Se olisi kyllä aika hauskaa sitten näin, koska on pelottelupäivä. Tänään se sitten tekee hauskaa on, mutta... Olisi hyvin hassua, jos se kuolit. Hahaha. Minun mieheni kuolee, se olisi hyvin hassua. Haha. Saata näin, että sinä olet hassu. Kukaan ei toivoisi miehensä kuolemaan normaalisti tuolta. Ei se olekaan mun oikein mies. Verinet. Mut muistatte meitä. Pelimaailman mies on myös mies siinä maailmassa. Siitä pitää välittää. Näin, kun se ei ole sun hahmo mies. Se on sun hahmon mies, mutta siitä pitää välittää. Sen verran ihan kuin se olisi sun oma. Sitä pitää kohdata kuin ihmistä. Ja no niin.
Tyyppi pelaa videopelejä ja toinen syö. Se vaan hakkaa sitä ohjainta. Tuolta se näyttää. Jep. Ei, meillä on juhlat täällä. Kun sanoo, että kutsuu juhliin, niin eihän sitä pidä spesifioida, että se on täällä. Ei kun nimenomaan se silloin, kun sä järjestät juhlat on kotona ja järjestät juhlat paikassa on jossain muualla. Okei, no se on hyvä. Ne tulee sinne 8. Niin Lumikka, tule pelaamaan. Nyt hakataan tätä konsolia, vittu. Se kannattaa sitten heti, kun ne vieraat saapuu, niin sytyttää se kakku. Riittääkö toi raha molempiin? Onko siinä 80? Joo, siinä on Mun 177. mielestä se kakku maksaa 40. Millainen pelilaite sulla on? Ei ole varautunut. Niin millainen pelilaite sulla on? Sulla on. Meillä on sama pelilaite. Tiedän. Mutta se on mun pojan oma. Kuka tässä se huonos? No vittu, mun sen meni baariin ilmaisen se tarkoitus. Ja sitten nyt se kakku. Se on siellä kakut. Täällä se oli ja se oli täällä. Hyvä muista. Voi ei ole toista pöytää. Vai pitääkö se? Voi ei. Oh no. Ja sillä ensin juhlat tuolla kuule. Joo. Ja sitten toisella. Ja sitten laitat ton jääkaappiin, kun se on juhlittu. Ja sillä niin vanha jompikumpi ensin. Ja muista varmistaa, että se on oikea sinistä. Hyvää syntymäpäivää, Tapio. Muualla kutkelet. Olet vanha. Miten pitkään se puhaltaa niitä? Ikuisesti. Oikeesti. Se vanhenee. Oho, Tapio on nyt aikuinen! We did it! Sitten tunnet tuo kakkuun tonne raahaseen jääkaappiin. Voi ei, sulla on keskiön kriisi. Mulla ei ole mitään keskiön kriisiä. Ei ikinä. Onko mulla sitä... No, tyypit nyt. Jumalauta. Onko sulla mede? Keskiään kriisi on mulla se. Jostakin syystä mä en vaan kokenut sitä. Mielenkiintoista. Hakiko sä sen toisen kapun jo? Se on tulossa heti, kunhan vaan toi muija vaan pääsee ottaa ton kakun. Eli sinä. No se aika täysti koko kakku meni. Noniin.
Aivan nytten. Mä ostan kaku. Joo. Ja sitten kakku. Sun pitää raahata tulauta ensin pois. Aivan tää. Koko pöytä. Klikkaa. Hups. Perit sä voit myös. No. Se on vähän takaisin kuulkaa. Tää on ihan fiksu veto. Tapion Synteri Specialin videosta tulee hyvin pöli. Koska minä teen sen. Ei huolta tyypit. Mulla on ratkaisu tähän penkkiprobleemaan. Minä olen Big Brane. Laitetaan joka paikkaan tällainen puittupenkki. Niin onpa hyvä ei olla. Ja sitten puhalla kynttiät sammuksiin Lumika. Älkää koskeko siihen kakkuun. Sitten toivotaan, että tuo ei ollut jo. Aikoinen muuten sulla tulee mummosi. Joo, hyvä se on vielä noin. Niin bileet, Harri. No niin, bileet. Niin bileetä vähän. Marru digivoituu. Eli niinku Lumika digivoituu Lumikaksi. Kaikki vaan häipyy. Vierat lähtee. Justiinsa! Niinku tää on kauheeta. Syökää ees se kakku. Ja vaan muutama jäi. Tää on kauheeta. No haistakaa paska. Ette edes syö sitä kakkua. Ja astianpesukonekin hajosi. Sekin vielä. On varovainen, että voit sähköttää kuoleeksi. Olisiko pitänyt luututa ensin? No sinä on se luutut. Laita niin. Se, kun pitäisi tämän kätevämpi korjaamassa. Vai kutsutko se korjaaja? Ei kutsuttu korjaaja. Mä korjasin itse. Oho! Kohteliaat. On kyllä maailman ihanimmat synttärijuhlat. No niin. Menkää nyt pois siitä. Nakkuauto sanoi.
Ihan kivaahan tämä oli. No vau. No nää synttärit on vähän mitä on. Deal with it, women. Kun tyyppejä nukuttaa, niitä nukuttaa, joten shut up. Niin kuin toi yksi nainen haluaa jotain muutakin. Aivan varmasti. Ei se muuten olisi tollanen sanoa kuin mikään. Oi, kato meillä on lomabonus. Oho. Lomabonus. Kato, saako mä paremmin? Joo, vähän. Nyt on jouluaika. Pitäisikö sitä alkaa pikkuhiljaa lapsia tekemään? Sanotaan näin, että sitä voisi alkaa miettiä nyt, kun on synttärijuhlatkin käyty, niin tälleen näin juhlaspesiaali. Vähän tehdä lapsia ja eikä pitäisikö ensimmäinen naimisiin vaan tehdä lapsia? Mä tein molemmat samana päivänä. Mä pidin pienet häät. Menin kihloihin, pidin pienet häät ja menin suihkuun hankkimään lapsen. Kato. Moi. Kato mitä se mietti. Puroja. Se mietti niinku juhlia vähän aika sitten. Jee, no se tykkäsi näistä. Mitenkäs se olikaan, että miten vaan levennettiin tätä tavallaan? Käden viet tonne seinän lähelle. Seinän lähellä, Ja näin. sitten vedät. Niinku tälleen näin. Jos on punainen, niin sitä ei voi tehdä. Miksi tälle seinälle Niin voi tartut tehdä? ja vedät. Mutta sä et voi tehdä toiselle seinälle elektroniksi, koska siinä on tekijäseinätä kiinni siinä seinässä. Okei. Vaste. Sanotaan näin tyypit, täältä se näyttää, kun minä pelaan. Mun haaste on sellainen, että minä pelaan tätä, mutta todellisuudessa mun liikkakaveri pelaa tätä. Noin. Näköjään se oikeasti oli vaan tosta kiinni. Mutta hetkinen! Tuo menee mukana, se ei niin kaapistoa ei pysty siirtämään. Keittiötavarat. Tää sanoo, että no that was bullshit. En millään pahalla, mutta toi oli kyllä pikkasenko kusetusta toi äsken. Näköjään jos Simi on urheilullinen, niin se ei kuole niin helposti. Niinkö? Niin vanhuuta. Se on vähän niinku, se on vähän niinku oikeassa elämässä. Demet. Ois pitää tehdä se suoraan silleen, että joku perhepöytä. Muistat, että sä voit Ctrl-Z ne, niin ei sitten tarvitse myöstä.
Ja katsotaanpa. Se pitää ehkä laittaa se seinä pois ennen kuin laitat tuollaisen. No joo, siinä menee sitä. Tiedätkö mitä noin? Mitä vieläkinkö? Se varmaan pitää olla kokonainen se seinä. No just. No joo se. Ja mitäs nyt pitää olla kokonainen? Pidä pohjassa rahaa. Ei sen suuntaan vaan tänne päin. Mene suuntaan sä haluat sen. Mä haluan sen pois. Ai pois. No Ctrl Z. Ensin. Ctrl Z. No mä painan Ctrl Z. Mä et painanut Ctrl ja panen ensin Ctrl sitten Z pohjalla. No niin nyt tänne Ctrl. Tai panet ensin seinän sieltä. Alhaalta. Alhaalta tuo seinän kuva. Se ja Ctrl pohjassa kumitat. Se oli kyllä työ. Miksi sä vaatii näin paljon tilaa vauvalle tämä syöttötuoli? Tuo pystyy laittaa ihan sen verran. No niin pystyykin. Katsotaan sitä, pystyykö laittaa sen enempää. En pysty enempää, kato. Se vaatii näin paljon tilaa. What the? Se pystyy laittaa ihan sen verran, vaikka se onkin sellainen. Mutta sitä ei voi laittaa siihen ruokapöydän päälle, mutta tolleen se pystyy laittaa. Entäpäs... Piukku. Se pitäisi jättää sitä pöytävänsä. Damn it. Ihan lahas. Sen kato, pitää se siihen pystyä viemään se vauva siihen myös, niin se tarvitsee tekee tilaa. Noin. On kyllä työmaa. No. Me kasvatamme vauvamme olohuoneessa. Tarvii kehdo. Eiks toi Joo, oo? se on kehdo. Tarvii sitten vielä potan. Mistä sen saa? Siitä. Ei mä. Näin. Muuta se ei tarvii oikeastaan. Leluista tarvii vasta sitten, kun se on taapara. Ja sen takia ei sitä kauhean monta tarvii. Jos mä ennaltaehkäisen sitä, niin mähän voisin laittaa ton lelulaatikon sille. Ja sitten tollaiseen pehmonan. Jotta ei ole liian hirveetä, niin modernia taidetta. Mitä ihmettä? Mar. Se sanoo. Alien tuli pihalle. Mikä se oli? Alien. Alien. Minne se meni? Minne se meni? Minne se meni? Minne se meni? Mun pihalle. Minne se meni? Mun pihalle. Miksi? En mä siinä. Miksi se tuli sun pihalle? Ai. Kuka tuli pihalle? Alien. No. Yritin. Mut joo, tällaista me saatiin tällä spesiaalijaksolla aikaiseksi. Kiitos kun katsoitte, toivottavasti nautitte. Seuraavalla kerralla me tehdäänkin se, että mennään naimisiin, hankitaan lapsia ja katsotaan mitä siitäkin tulee.
Mutta nyt me hankitaan vähän resursseja varaa ja yritämme parantaa näiden palkkoja sillä välin, joten seuraavaan jaksoon. Bye bye!